Nyrkki Akademy. Historia. Pomo päätti lähteä haastelemaan uusia koitoksia eri rosterissa parin rankan NLC-kauden jälkeen Blue Whitesissa. Pomon hyvä ystävä Crow palaa Suomen kentille ja he näkyvät yhdessä oikeaksi ajaksi pistää rosterin pystyyn. Superrosterin kasan saanna FCC:tä varten porukka etsi organisaation edustettavakseen ja päätyvät Nyrkin alle. Nyrkki on Suomen tämän hetken menestyneen organisaatio, jonka päärosteri pelaa NLC:n divari ykkösessä. Rosteri. Top. Voluksa. Pelaaja, joka on nuorastajista huolimatta jo kerännyt monta splittiä kokeilemaan ja pelaamaan komppia. Tutuksi tullut aikaisemmin Nyrkin rosterista, jonka jälkeen armeija toi tauon ja nyt etsi uuden kodin ja rosterin, missä pääsee näyttämään osaamisensa. Jorik OTP:nä aikaisemmin tunnettu pelaaja on viime NLC-kauden pelannut S5:ssä, jossa kausi loppui ennenaikaisesti. Jungle, Herkkodiff. Nuori pelaaja, joka on nostanut omia osakkeitaan Suomen top-jungereina viimeisen vuoden ajan. Alun perin kankkeikässä pelannut pelaaja kävi Visualisissa ja viimeisimpänä Hydras Esportsissa näyttämässä taitojaan NLC:ssä. Individual-peli oli hyvä, mutta joukkueet eivät silti ole päässeet taistelemaan kovimmista palkinnoista. Mid. Pomo. Suomiskenen tämän hetken ehdoton hallitsija Midlanella. Viime kaudet FCC:ssä ja Winter Showdownissa ei löytynyt haastajaa. MVP-titteli kertoo suorituksista näissä turnauksissa. Tällä kaudella on aiempaa enemmän veteraanistatusta vastassa, onnistuvatko he horjuttamaan @twitterpomololia. ADC. Lari. Suomiskenen katsojille vähemmän tunnettu nimi, skipannut suoraan Suomen tason ja lähti valloittamaan Euroopan liikoja. Pelasi viime talven Winter Showdownin Tanskassa, Espergarde eSportsissa, kesän Italia Divari 2. P11 eSportsissa. Suomen kentien Lari kävi kesällä voittamassa OSM:n Paldon koettelemuksissa. Nyt jää nähtäväksi, onko kaikki hype Larin ympärillä oikeutettua, sillä hänen pitäisi olla paras ADC-turnauksessa. Support. Crow. Mielipiteitä jakava ja Twitterissä asioista kertoa kaveri on pidempään jo pelannut Suomen ulkopuolella. Vauhtia on käyty kokemassa Prime League 2, Ultraliigassa, Kreikan liigassa ja Elite Seriesissä. Lähimpänä kotimaista sarjaa lähiaikoina on NLC Divari 2 Verdantin kanssa. Viime kausina menestys on hiipunut, mutta alkutaipaleilla joukkueet, jossa Crow pelasi, ovat taistelleet kärkikahinoissa. Player to watch. Crow ja Pomo. Kaksi oman roolinsa parasta pelaajaa paperilla. Jos pojat pitävät oman tasonsa, menestys tälle joukkueelle pitäisi olla taattua. Uuteen ympäristöön sopeutuminen voi tuoda omat vaikeutensa lentoon lähtemisessä. Lähtekö Pomon kärrihahmot käsistä ja onko Varis sanojensa mittainen mies vai vieläkö Suomen telekuolipaireista on traumoja? Odotukset. Joukkuessa yksilöiden pitäisi oikeana päivänä voittaa kenet tahansa omassa roolissaan. Miten uuden joukkueen harjoittelu on mennyt lyhyellä ajalla ja kuinka paljon potlainen experience tuo makropelaamiseen tasoa? Odotukset. Ensimmäinen viva toinen sija. Welcome to the Crow Show.